No heippa taas, tässä on pitkä aika, kun ollaan viimeksi oltu yhteyksissä. Mä oon ollut vähän laiskana. Mutta nyt tuleekin sitten sitä kovempi juttu, että nyt tulee oikein ekstra pläjäys. Kattokaas, mikä täältä löytyy. Hevonen! Tämän nimihän oli Evonen. Valluvaari antoi semmoisen nimen tälle. Ja tiedättekös mitä? Nyt on kuulkaa syksy. On syyskuun ensimmäinen päivä. Elikkä virallisesti syksy. Kohta tulee kylmä. Ja Suomessa sataa 4 kuukautta räntää. Ja kaikkia harvittaa. Ja me lähdettiin tämän Evosen kanssa sitten tänne etelään pakoon. Me ollaan Latviassa. Täällä on lämmin. Täällä on vielä pitkän aikaa lämmin. Ja täällä me nyt meinataan viihtyä hetken aikaa ja nyt me lähdetään katsomaan tuohon paikalliseen valintamyymälään, että mitä kivaa nämä paikalliset on meille löytänyt. Palataan taas myöhemmin asiaan. Heippa!